Ovia ja mä mietin tossa, että kuvattais nyt tällaista niin koti, ns. Kotiflogia. Joo, se on oikeesti, mä oon niin huono, mä en osaa sanoa tätä sanaa enää ikinä. Mä sanon V-logi vaikka. Mut joo, mä nyt päätin kuvata tätä ja joo, pistäkää liikkeen ja oikeesti kiitti sit palautteet, mitä mä nyt sain siihen mun viime vlogivideoon. Joo, kiitti sit palautteesta ja mä toivon, että tääkin saa hyvin palautetta ja joo. Mä menen tosta nyt pelailemaan ja joo, sitten nähdään sitten, kun mä oon pelannut ja joo, nähdään sitten. Moi. Läksyt. Mulla oli vaan jotain kokeisilu, kun mulla on huomenna muuten historian koe, että antakaa onne. Mut joo. Ja kertokaa, mitä te mietitte, niinku, tai kertokaa tuolla kommenteissa, että mitä te ajatte pääsiäiseen tehdä. Mä aion ainakin vaan olla himassa ja jotain tehdä ja pelailla ja olla varmaan kavereitten kanssa. Ja, joo, mut kertokaa kommenteissa, mitä te aiotte tehdä pääsiäislomalla. Mun mielestä on oikeesti tosi kivaa ton pääsiäislomalla. Itä oikeesti tykkään kaikista lomista, aika moni varmaan tykkää. Mut joo, että kertokaa kommenteissa ja joo, ja mä oon kesällä lähdössä tonne Espanjaan ehkä. Kyllä ehkä lähenemmä. Kyllä mä ehkä lähenemmä luulen ainakin. Sieltä tulee oikeesti hyvää matskua. Mä aion kuvata sen koko matkan silleen. Sit tulee sellainen koostevideo sitten. Mutta joo, voisin tehdä jotain hauskaa, en tiedä mitä. Joo, mulla ei ole paljon mitään tekemistä. Voisin heittää tää tuonne sänkyyn, koska tämä on paska. Noin. Mä voisin tehdä jotain. Okei, tää on tippunut. Mitä täällä on nyt käynyt? Odottakaa. Mä laitan vaikka teidät tähän. Tähän ajan laita. Mä otan teidät tähän venaamaan. Mulla on käynyt jotain hienoa. Treenikassi tippunut. Tää on tosi hyvä juttu. Mutta joo. Vedetään yksi. Bean Bootsledi. Te tiedätte nämä. Vedetään yksi tämmönen. Spinnataan tästä. Tuo oli aika huono. Otetaan uusi. Mä spinnaan tossa maassa, näytän sit teille. Tää oli tää hammastahana, mulla tuli toi sininä. Hammastahana tai... Mikä se oli? En mä tiedä, hammastahana ja joku. Mut... mä vähän käännän tätä. Te näette. Näin. Hammastahana ja joku. No niin, an... Mulla ei tullu hammastahna ainakaan. Joo, ei tullu. Ei tullu ainakaan hammastahna. Tää on hyvä. Mä vaan muistan, mikä tää hammastahnankaan oli. Eikö lukeeksi täällä reunassa? Berry blue. Mä sain berry blue. Ihan nice, hei. Laitetaan nää takas tonne. Meillä on kolme näitä oikeesti. Jättikää. No on joku poika hiekkalaatikko. Once again. Once again.
roskat, niin tuli vähän säätöä, mut joo, ja mä toivon, että piditte nyt tästä. Mä lopettelen tän nyt ja mun pitää lähteä nyt jonnekin mummolle. Ja mä toivon, että piditte tästä ja joo, ei mun muuta, että laittakaa taas hyvää palautetta ja joo, ei mun muuta, moi.